Morjesta ja hyvää lauantai-viikonloppua kaikille. No nyt on tällä kertaa ihan ensimmäistä kertaa mulla testissä tämmönen tuorehko hedelmä. Tää on tämmönen banaani ostettu tuolta Kivistön S-Marketista Seinäjoelta. Niin maistetaas nyt, millasta on. Tää oli vähän niinku semmonen heräteostos, kun tää myytiin siinä kassa jonossa siinä hyllyssä, niin ajattelin, että no 30 senttiä, niin ehkä nyt sen verta voisi kerran elämässä käyttää tämmöiseen banaaniin, niin maistetaas nyt, että nopeasti, että millaista tää nyt sitten on, kun näitäkin on joku aika paljon kehuneet näitä banaaneja, niin aika hyvää. Kyllä tää varmaan menee ton sokerillisen Megaforcen kanssa aika hyvin. Kiitos nyt katsomisesta ja hyvää viikonloppua kaikille. Heippa!